Eli tervetuloa mukaan tähän Into Seinäjoen järjestämään webinaariin. Ja tänään meillä on otsikkona verkkokaupan tehopaketti starttaajalle. Mä oon Jokelan Pia-Marika ja mä toimin täällä Intos asiantuntijana. Ja meitä on täällä linjoilla toki muitakin intolaisia. Mun lisäksi muiden muassa mun kollega Riina Mansikkamäki, joka hostaa teitä tuolla chatissa ja laittaa tämän tilaisuuden lopuksi muutamia jatkosteppilinkkejä sinne, mitä intopalveluita voitte hyödyntää. Ja tätä webinaaria järkätään kahden eri hankkeen toimesta, eli Matkalla diginatiiviksi ja Yritykset koronakriisin yli. Ja näiden molempien hankkeiden tavoitteena on antaa meidän alueen yrityksille kasvuvalmiuksia ja eväitä tulevaisuuteen, muun muassa näiden digitaalisten ratkaisujen avulla. Molempien hankkeiden puitteissa on jo tehty paljonkin, muiden muassa järjestetty pienryhmävalmennuksia, digisparrausta ihan yksilötasolla ja sitten lukuisia tapahtumia. Ja toimenpiteitä on luvassa tulevinakin kuukausina muun muassa sähköpostimarkkinointiin liittyen. Osa aiemmista tuotoksista, mitä ollaan tehty, niin ne löytyy Inton YouTube-kanavalta. Ja tietysti sitten jotain asiasisältöä löytyy myös Inton blogista, mitä kannattaa aktiivisesti seurata. Tämä tilaisuus tosiaan tallennetaan ja tämäkin laitetaan saataville sinne Inton YouTube-kanavalle. Voidaan laittaa Inton YouTube-kanavan linkki sitten teille ja lisäsin sen myös palautekyselyn kiitos-sivulle, että voitte sieltä pompata Inton YouTubeen. Ja jos aihe kiinnostaa yrittäjäkollegaa, niin Inton sisältöjen linkkejä voi jakaa sitten heillekin. Mutta tämän päivän aiheeseen, eli verkkokauppaan ja mitä se voi tarjota PK-yrittäjälle. Ja meillä on tänään kouluttajana Maarit Pelman. Kiitos Maarit, että sä oot täällä. Sulla on erityistä asiantuntijuutta tähän aiheeseen ja ennen kaikkea meitä liikutti se, että sulla on omakohtaista verkkokauppakokemusta vuosien ajalta. Ja mä uskon, että sä osaat antaa just niitä konkreettisia vinkkejä, että älä tee näin, mutta kannattaa tehdä näin, mitä meidän kuulijat voi hyödyntää sitten oman liiketoimintansa kasvattamiseksi. Mutta eiköhän me hypätä asiaan, otetaan muistiinpanovälineet esille ja tosiaan muistakaa kysyä chatissa sitten lisää, jos haluatte pureutua johonkin aiheeseen vielä lisää, niin Maarit auttaa täällä teitä kaikkia. Kiitos mun puolesta, mä päästän Maarit sut vauhtiin. No niin, kiitoksia. Kiitoksia järjestäjälle Into Seinäjoki. Teillä on hyvä meininki ja mä kehuinkin tuossa jo aikaisemmin, että teillä näyttää olevan hyviä itse tällaisia niin kuin asian ytimessä olevia tilaisuuksia ja muuta palvelua siellä tarjolla. Eli kiitoksia järjestäjälle jo etukäteen. Tota niin, elikkä olen tullut puhumaan seuraavan tunnin ajaksi niin verkkokaupasta ja mitä pitää ottaa huomioon siinä lähtötilanteessa, kun sitä kiinnostuu aloittamaan. Taikka sitten, jos teistä joku jo ehkä on verkkokauppias, niin tekin saatte tästä päivästä tai tästä tunnista irti, koska mulla on tuolla keinoja lisätä sen verkkokaupan myyntiä. Mutta mitä mä lupaan tänään teille kertoa tai mistä mä lupaan tänään puhua, mistä teillä on tänään lisää tietoa? Ensinnäkin lähdetään siitä, että mitä lisäarvoa se tuo pienille yrityksille, eli lähdetään ihan pikkasen pohjustamaan tätä asiaa, miksi verkkokauppa. Ja sen jälkeen lähdetään sitten ihan konkreettiseen juttuun, eli mitä siellä tarvitaan, kun sitä verkkokauppaa lähdetään perustamaan. Eli katsotaan vähän kustannuksia. Mä oon hyvin realistinen, mutta puhun aina myöskin pienyritysten näkökulmasta, eli mikä on pienille yrityksille mahdollista ja mitkä ne niin kuin todellisuudessa on ne kustannukset ja vaihtoehdot. Katsotaan ihan lyhyesti verkkokauppaohjelmistoja, koska siitä aina hirveän monet lähtee liikenteeseen, mutta mä haluan silti sanoa jo tässä kohtaa, että se ohjelmisto ei vielä sinänsä ole vielä niin kuin mitään, eli se homma vasta alkaa siitä, ja se ohjelmisto sinänsä ei ratkaise teidän menestystä tai epäonnistumista. Eli muut asiat ovat oikeasti paljon tärkeämpiä kuin se ohjelmisto, mutta siitä aina hyvin paljon tulee kysymyksiä, koska siitä lähdetään yleensä liikenteeseen.
Sitten me mennään tuohon oikeastaan tämän päivän tärkeimpään aiheeseen tosiaan lopuksi, eli verkkokaupan kaava 4x K, joka tarkoittaa kävijämäärää, keskiostosta, konversiota ja katetta. Niin lähdetään siitä tänään purkamaan, koska ilman niin kuin sen asian ymmärtämistä verkkokauppa ei voi ikinä onnistua, eli se on niin kuin kaiken A ja O. Tämmöinen olisi tämän päivän agenda, ja tässä lähdetään nyt sitten tätä settiä teidän kanssa purkamaan. Mun nimi on Maarit Fellman, ja mä tosiaan olen toiminut verkkokauppiaana vuodesta 2010. Eli vuonna 2010 mä perustin ensimmäisen oman verkkokauppani, jonka mä sitten 3 vuotta myöhemmin sen liiketoiminnan myin pois. Ja seuraavan verkkokaupan, eli Koru-verkkokaupan, josta sitten tuli vähän isompi business, niin perustettiin 2015 mun yhtiökumppani Sarin kanssa, silloin kun lähdettiin Intoo-koulutus ja Intoo-digitoimisto yrittäjiksi, niin samalla sitten perustettiin myöskin oma verkkokauppa 2015, ja itse asiassa tuossa kuukausi sitten myytiin tuon Koru-verkkokaupan liiketoiminta pois, eli 7 vuotta rakennettiin sitä. Mä kerron ihan lyhyesti sen tarinan, että mitä siinä tapahtui. Eli mä oon yrittäjä Intoo-koulutuksessa, Intoo-digitoimistossa. Tehdään verkkokauppoja asiakkaille, mutta pääasiassa toteutetaan koulutuksia. Koulutetaan digimarkkinointia ja verkkokauppaa. Ja verkkokauppaa ei voi kouluttaa ketään sellainen ihminen, ketä ei oikeasti itse ole tehnyt verkkokauppaa, koska se on sen verran erikoinen business, että sitä pitää niin kuin ymmärtää, että miten se oikeasti toimii. Eli sitä ei voi koulukirjoista lukea ja sitten tulla kertomaan, vaan sitä täytyy niin kuin itse tehdä, jotta voi puhua siitä oikeasti muille. Mä kerron ihan lyhyesti tuon meidän Koru-verkkokaupan tarinan tai poimin sieltä muutamia asioita. Eli tosiaan 2015 tämä Koru-verkkokauppa perustettiin. Me tehtiin siis tällaisia silikonista ja puusta valmistettuja koruja, jotka oli Suomessa valmistettu ja suomalaiset muotoilijat olivat ne muotoilleet tai tehnyt ne designit. Ja 2016 me saatiin Muumi-lisenssi. Eli haettiin Muumi-lisenssiä ja se saatiin, ja siitä lähtien sitten tuotettiin myöskin Muumi-aiheisia koruja. Ja heti sen Muumi-homman jälkeen niin me lähdettiin suuntaamaan aika vahvasti kansainvälisille markkinoille. Ja meidän verkkokauppa perustettiin 4 kielellä, eli suomi, ruotsi, englanti ja japani. Japanin markkinoillekin lähdettiin tosi vauhdikkaasti heti, kun se Muumi oltiin saatu, koska me ajateltiin niin, että nyt meillä on tällainen kansainvälinen tunnettu brändi, joka on niin kuin maailmanlaajuisesti tunnettu ja asiakaskuntaa on paljon joka puolella. Mutta kansainvälistyminen oikeasti on erittäin vaikeaa ja haasteellista ja se vaatii todella paljon pääomaa, koska täytyy panostaa aika vahvasti siihen markkinointiin. Kukaan ei tule ostamaan niitä tuotteita ja kolkuttelemaan sinne oven taakse. Eli markkinointi on tosi keskeisessä niin kuin roolissa tässä. Vaikka olisi minkälainen brändi ja vaikka yritettäisiin mihin tahansa maahan niin kuin mennä sen tuotteen kanssa. Ruotsin myynti me saatiin sitten lopulta käyntiin kaikenlaisten räpiköintien ja kokeilujen ja vaikka minkä jälkeen saatiin Ruotsin myynti käyntiin tuossa 20 vuonna alussa, vähän ennen koronaa. Ja se oli hyvä asia, koska se vähän niin kuin pelasti meidät silloin koronan aikana. Eli ruotsalaiset tilas noin 25% meidän liikevaihdosta oli sitten se Ruotsin myynti. Ja se Ruotsin myyntikin saatiin vihdoin käyntiin niin, kun piilotettiin kaikki viittaukset Suomeen. Eli ei kerrottu missään meidän sivuilla, että ollaan suomalainen brändi ja Suomessa valmistettu, vaan yritettiin esittää jotain muuta. Puhuttiin vaan niin kuin Nordic fashionista, eli ei koskaan puhuttu enää mistään Suomesta mitään, koska ruotsalaiset eivät suomalaisilta näin lähtökohtaisesti halua mitään ostaa. Eli ei suomalaisetkaan lähde virolaiseen verkkokauppaan niin kuin lähtökohtaisesti ostoksille, niin ruotsalaiset ei myöskään tule mielellään mihinkään suomalaiseen verkkokauppaan. Sitten me kokeiltiin Amazon UK:ta, eli Iso-Britannian Amazonia, perustettiin Iso-Britannian Amazonin kauppa 2021. Sitä tehtiin vähän yli vuosi.
sitä Amazonin juttua, sama juttu, todella vaikea ja haastava, vaikka siellä olisi miljoonia ihmisiä, biljoonia asiakkaita, niin se tuote ei sieltä kauhean helposti löydy, eli toi Amazon myyntikään ei ole sillä lailla kauhean helppoa, että sinne vaan pannaan ne tuotteet ja sitten vaan rupeaa myynti käymään. Ei se kauhean helposti oikeasti onnistu. Sokos-ketjuvalikoimaan sitten tuote pääsi 2021 vuonna, ja sitten me myytiin liiketoiminta nyt tässä reilu kuukausi sitten uudelle jatkajalle. Eli tämmöinen on tämä meidän oma verkkokauppatarina, joka tässä 7 vuoden aikana on syntynyt. Miksi tämä verkkokauppa nyt sitten on niin kuin tärkeää? Niin fakta on se, että tällä hetkellä, kun eletään niin kuin tätä koronan jälkeistä aikaa, niin verkkokauppahan teki ihan hirvittävän pomppauksen eteenpäin tuon koronan vuoksi. Ja mikä on niin kuin tärkeintä tässä on se, että koronan aikana verkkokaupan piiriin tuli todella paljon uusia potentiaalisia asiakkaita. Eli tuli uudenlaisia asiakasryhmiä, jotka eivät aikaisemmin ole käyttäneet verkkokauppaa. Esimerkiksi ruoan verkkokauppa kasvoi hirveästi. Sinne tuli paljon varttuneempaa asiakaskuntaa asiakkaaksi. Ja kun he tottuu käyttämään verkkokauppaa, niin silloin yleensä sitten jäädään tekemään sitä asiaa, mihin ollaan totuttu. Eli vähän sama juttu, mä voin verrata tähän meidän koulutukseen. Eli kun korona alkoi, kaikki koulutukset siirrettiin onlineen. Aluksi asiakkaat oli ihan järkyttyneitä ja kaikki oli ihan, että mitä ihmettä, että eihän tätä koulutusta voida täällä verkossa toteuttaa ja niin edelleen, kun oltiin tehty aikaisemmin paljon lähikoulutuksia, niin nyt asiakkaat on taas tottunut tähän koulutusmuotoon. Ja nyt kun me ollaan avattu näitä lähikoulutusmahdollisuuksia, niin sinne ei enää haluakaan kukaan tulla. Eli nyt sinne ei tulla, vaikka sitä aluksi niin kuin oli hirveä ulvona siitä, että ei, että halutaan tulla lähikoulutukseen. No nyt yhtäkkiä ei halutakaan tulla siihen enää, kun on totuttu näihin asioihin. Ja ihan sama juttu tässä verkkokaupassa. Eli kun ihmiset tottuu siihen, se jää, tai siihen tulee erilainen merkitys sille. No sitten tavallaan semmoisia tosiasioita, että ihmiset ei ajattele mitään virka-aikaa enää, ei ne halua niin kun asioida virka-aikaa missään, vaan päätöksiä, ostopäätöksiä halutaan tehdä niin kun iltaisin, viikonloppuisin, ihan milloin ikinä kukakin haluaa mennä sinne verkkoon ja tehdä niitä ostoksia. Eli kysymys on siitä, että palveletko sinä asiakasta silloin, kun asiakas haluaa sitä? Eli onko sinun tuotteet selailtavissa netissä? Minkälainen se sun niin kun pinta on, että löytääkö ne sinut sieltä? Ja sinua ei löydetä, mikäli sinulla ei ole niitä tuotteita siellä. Eli kuka on sun myyntimies silloin illalla tai viikonloppuna, kun asiakas haluaa sulta ostaa jotakin? Eli kyllä verkkokaupalla on niin kuin hirveä merkitys, vaikka sulla olisi kivijalkaliike. Eli kivijalkaliike, verkkokauppa aina tukee toisiaan. Eli on hyvin tyypillistä ostokäyttäytymistä, että tutkitaan ensin valikoimaa verkkokaupassa ja sen jälkeen lähdetään tuohon vähän matkan päässä olevaan kivijalkaliikkeeseen. Eli mä haluan etukäteen tutustua, että mä turhaan mene sinne. Mä haluan ensin katsoa, onko siellä jotain uutuuksia, menenkö sinne. Ja voidaan tavallaan niin kun tutkia niiden kivijalkaliikkeiden valikoimaa verkossa kotona etukäteen. Eli todella iso merkitys sillä, että se asiakas tulee sinne, niin on sillä verkkokaupalla. Eli ne pelkästään niin kuin tukee toisiaan, ne ei millään tavalla syö toisiaan. Mutta sitten sellainen jännä juttu, että kivijalkaliikkeen täytyy keksiä nyt jotain uutta, miksi se ihminen tulee sinne verkkokauppaan. Eli nyt se kivijalkaliike ei voi olla enää sellainen, että tiskin takana seistää ja venaillaan niitä asiakkaita, vaan mikä on se elämys, mitä siellä kivijalkaliikkeessä tapahtuu. Eli nyt kivijalkaliikkeiden täytyy äkkiä herätä tähän tilanteeseen, jotta ne pysyy hengissä. Eli miksi mä tulen sinne kivijalkaliikkeeseen? Mikä on se syy ja mitä elämyksellistä mulle tapahtuu siellä? Eli nyt täytyy katsoa niin kuin asiaa oikeasti ihan niin kuin erilaisilla silmillä. No sitten kun mennään tuohon verkkokauppaan vähän tavallaan takaisin,
niin muutamia tämmöisiä trendejä, mitä mä tuossa poimin erilaisista tutkimuksista, jotka on ihan nyt juuri niin kuin tehty, niin ensinnäkin tämä suomalaisuus on jostain syystä nyt noussut kauheasti niin kuin jotenkin tapetille. Me itse kun valmistettiin noita koruja Suomessa, ja me aika paljon pidettiin esillä sitä suomalaisuutta, että Suomessa valmistettu, niin mä olin itse kauhean skeptinen ja mä olin vähän jo niin kuin luovuttanut koko homman, kun musta tuntuu, että sillä ei ole mitään merkitystä. Eli me niin kuin Suomessa markkinoitiin näitä meidän korutuotteita sillä, että Suomessa valmistettu ja suomalaisesta koivusta tehty ja niin edelleen. Ja välillä musta tuntui vaan hirveän turhauttavalta, että ei sillä ole mitään väliä, että ihmiset vaan haluaa edullista hintaa ja ei ne välitä, mistä se on valmistettu. Musta välillä tuntuu siltä, mutta kun mä katson näitä trendejä ja näitä tutkimuksia, niin kyllä siellä aika paljon niin kuin tulee nyt taas esille pinnalle se Suomessa valmistettu juttu ja se. Eli miten verkkokaupassa, tai älä ainakaan unohda tuoda sitä verkkokaupassa esille, mikäli ne tuotteet on valmistettu Suomessa ja kuka niitä suunnittelee ja kuka niitä myy ja niin edelleen. Eli tämmöisillä asioilla kyllä on merkitystä. Ihmiset haluaa tietää, kenen verkkokaupasta mä ostan. Toki isot Zalandot ja muut jättiläiskaupat jyllää, mutta pienten kauppojen kannattaa nimenomaan käyttää hyödyksi se yrittäjän naama ja se yrittäjä, kuka sen asian takana on. Eli yrittäjän on omilla kasvoilla oltava niissä verkkokaupoissa näkyvissä. Tämä on tärkeä asia, tämä, että laita oman itsesi peliin siihen verkkokauppaan ja kerro, että tämä on minun kauppa, minä olen täällä kauppiaana, voinko auttaa sinua, niin tuokaa se niin kuin myöskin sinne verkkokauppaan näkyville. No sitten semmoinen yksi asia, mitä ei voida ohittaa koskaan, niin on tuon mobiililaitteen suuri merkitys. Eli mobiililla on valtava merkitys, ihmiset selaa kännykällä niitä kauppoja, niin huolehtikaa siitä, että se teidän verkkokauppa toimii kännykässä. Tämä on yksi tämän päivän tärkein asia. Eli tutkikaa, miten teidän verkkokauppanne toimii puhelimella. Jollei se toimi kunnolla, niin te olette niin kuin ulkona. Eli nyt ei kannata enää jäädä katselemaan sitä pöytäkoneen ruutua, että minkälaisia etusivun bannerit on siellä ja miltä se etusivu näyttää, koska todennäköisesti kukaan ei katsele sitä etusivua, eikä varsinkaan tällä koko ruudun niin kuin isolla koneella, vaan ihmiset katsoo kännykällä. Esimerkiksi tuossa meidän verkkokaupassa 80% asiakaskunnasta tuli kännykällä. Miettikää. 80% tuli puhelimella meidän verkkokauppaan ja vain 20% käytti tällaista niin sanottua tietokoneen ruutua, puhutaan desktopista, eli tällaista koko ruutunäyttöä. Eli sillä on tosi iso merkitys. No sitten kun lähdetään verkkokauppaa tekemään, niin siihen kuuluu hirveästi kaikenlaisia asioita, eli tähän niin kuin pitää ratkaista hirveän paljon asioita. Voidaan ajatella, että no, tämä on ihan helppoa, että pannaan vaan ne tuotteet sinne, laitetaan se ohjelmisto pystyyn ja tuotteet ovesta sisälle ja sinne verkkokauppaan näkyviin, mutta se ei mene niin. Siinä on yllättävän paljon asioita, mitä pitää hoitaa ja tehdä kunnolla, ja se on todella työlästä. Eli mä en kerro sano kenellekään verkkokauppiaaksi haluavalle, että se on helppo tie myydä. Se on tosi työläs tie myydä tuotteita, mutta äärimmäisen palkitseva. Eli siinä voidaan tehdä paljon asioita oikein, jotta niitä asiakkaita saadaan sinne verkkokauppaan. Markkinoinnilla on hirvittävän iso rooli. Eli mä tänään tuossa hetken päästä valotan hiukan tätä markkinointiasiakin, sitä asiakashankintapuolta. Markkinoinnilla on todella iso rooli. Kuvilla erittäin iso rooli. Eli kokonaisuudessaan sillä konversion kehittämisellä, kohta puhun tästä konversiosta lisää, eli sitä, että kuinka moni verkkokaupassa kävijä ostaa. Eli markkinoinnilla saadaan ne asiakkaat sinne, mutta sitten sen homman täytyy toimia, jotta se asiakas ostaa. Eli kuvat täytyy olla erinomaisia,
täytyy huomioida lainsäädäntö, palautukset, vaihtoasiat, täytyy tarjota sille niitä maksutapoja, millä se asiakas maksaa, miten hoidetaan tuotteiden lähettäminen, lähetetäänkö postitse matkahuollolla, miten se lähetys tapahtuu, minkälainen tuote sulla on, onko se helppo vaikea pakata, onko siinä paljon erilaisia värejä, kokoja, tuleeko palautuksia vähän vai paljon. Eli tässä on hirveästi kaikenlaista, mitä pitää huomioida. Myöskin verkkokaupassa kaikenlaiset markkinointitemput korostuu, eli erilaiset kampanjat, hinnoittelujutut, kaikenlaiset osta yksi ja saat jotakin ja niin edelleen. Eli kaikenlaiset tämmöiset kampanjoinnit, miten se asiakas saadaan sinne, miten se asiakas saadaan houkutettua ja miten se asiakas saadaan ostamaan. Eli se, että se tulee sinne, niin se ei vielä ole mitään. Palataan kohta siihen konversioon. Käydään ihan lyhyesti verkkokauppaohjelmistoja. Muutama juttu näistä. Eli tämähän on valtavan iso aihe, mistä mä oon teille puhumassa, niin tätä ei voida niin kuin lähteä hirveän syvällisesti purkamaan tässä ajassa. Verkkokauppa-alustoja, jotka sopivat pienille PK-yrityksille. Ja mä oon tuohon nyt laittanut noita 4, mitä mä lähtisin tekemään. Mä en sano, etteikö voi onnistua millä tahansa muullakin verkkokauppaohjelmistolla, mitä teillä on. Mutta jos mä lähden perustamaan taas seuraavaa verkkokauppaa jonain hetkenä, niin mä varmasti lähden valitsemaan noista 4 sen verkkokauppaohjelmiston. Noi oikeassa reunassa olevat on isojen yrityksien verkkokauppaohjelmistoja, mihin saa kulumaan sitten kymmeniä, satoja tuhansia euroja rahaa. Mutta nämä on tällaisia pienille yrityksille sopivia verkkokauppaohjelmistoja. Ja mikä on se keskeisin erottava tekijä, mitä teidän täytyy ymmärtää siinä ohjelmistopäätöksessä? Ohjelmistot jaetaan 2 erilaiseen tyyppiin. Eli puhutaan valmiskaupoista, jotka on suljettuja alustoja. Ja se suljettu alusta tarkoittaa sitä, että se valmiskauppa firma, joka sen on tavallaan kehittänyt, niin se hallinnoi sitä. Ja se on niin kuin hotelli, ja he vuokraa sieltä huoneita niille verkkokaupoille tavallaan. Eli se on niin kuin hotelli, sä vuokraat sieltä huoneen, ja sä saat käyttää sitä ohjelmistoa, sitä sun verkkokauppaa. Mutta se pysyy kiinni siinä hotellissa. Sä et saa irrotettua sitä siitä. Sä et voi sanoa, että nyt mä en enää halua teidän kanssa tehdä mitään, mä lähden muualle. Se ei ole mahdollista, kun se verkkokauppa on tavallaan kiinni siellä, kun sä vaan oot niin kuin vuokralaisena siinä. Sä maksat kuukausimaksua ja sä saat käyttää sitä verkkokauppaa, mutta siinä on se mielettömän hieno puoli, että se hotellin omistaja, se hotelli, se ympäristö, huolehtii tietoturvasta, varmuuskopioinneista, kaikki on aina päivitetty. Jos se kauppa kaatuu tai jotakin, niin se aina saadaan pystyyn, koska se huolehtii siitä. Eli se on teknisesti sinulle erittäin vaivatonta. Eli tällaisia valmiskauppoja on MyCashflow, Vilkas, jotka molemmat on suomalaisia. Molemmilla näillä mä oon tehnyt useita verkkokauppoja. Meidän korukauppa oli MyCashflow-alustalla, joka on suomenkielinen, täysin suomalainen verkkokauppaohjelmisto. Ja valmis verkkokaupoilla on kaikkein turvallisinta, helpointa aloittaa. Eli on kaikkein matalin kynnys. Ei vaadi mitään teknistä osaamista, ei mitään. Eli sen kun rupeaa vaan laittamaan tavaraa sisään niin kuin rakentamaan palikoista sitä verkkokauppaa. Se on hyvin helppo ja turvallinen aloittaa. Sen kanssa siinä on niin kuin se etu, että saadaan nopeasti se verkkokauppa pystyyn ilman suuria niin kuin pääomasijoituksia. Eli ei tarvitse laittaa hirveästi rahaa siihen. Voidaan kokeilla, onnistuuko tämä, onko täällä kysyntää. Jolle ei ole, niin ei olla hirveästi laitettu rahaa siihen. Avoin lähdekoodi tarkoittaa koodattuja sivustoja, ja yleisin ja tunnetuin on WordPressin WooCommerce, tämmöinen verkkokauppalisäosa, eli tämä on WordPressin
WordPress-alustainen WooCommerce-verkkokauppa-osa. Eli jos se verkkokauppa tehdään WordPressillä, niin siinä on tämmöinen WooCommerce-osa mukana. Ja se tarvitsee hiukan enemmän teknistä osaamista sinulta. Eli sun täytyy hiukan itse ymmärtää vähän siitä koodistakin, tai se on pikkasen monimutkaisempaa. Sun täytyy huolehtia, että miten hoidetaan tietoturva, varmuuskopiointi, ohjelmiston päivitykset ja niin edelleen. Eli sä tarvitset hyvän teknisen kumppanin. Eli helposti tulee ongelmia, eikä osatakaan itse ratkaista niitä ja niin edelleen. Mutta kun se on avoin lähdekoodi, niin sä voit kenen tahansa yhteistyökumppanin kanssa tehdä sitä. Sä omistat sen ohjelmiston ja sä voit kenen kanssa vaan jatkaa sen kehittämistä. Eli kun joku on aloittanut sitä, niin on vaikka kuinka paljon osaajia Suomessa, jotka osaavat jatkaa sitä. Eli niin kuin semmoinen tavallaan hyöty tässä on. Mutta jollet sä osaa itse hirveästi tehdä sitä, niin sun täytyy ostaa sitä palvelua sitten enemmän joltain ulkopuoliselta asiantuntijalta. Eli tällainen on karkeasti niin kuin tämä jako, että ymmärretään, että minkä tyyppisiä niitä alustoja on. Ja kun sitä ohjelmistoa lähdetään valitsemaan, niin etupiha tarkoittaa sitä, mikä näkyy asiakkaalle, minkä asiakas näkee. Eli tietenkin on tärkeää, että se on moderni, mobiilisti toimiva, niin kuin fiksun näköinen sivu, eks vaan? Että se sivu näyttää houkuttelevalta ja nykyaikaiselta. Se on tosi tärkeä asia, jonka asiakas näkee. Se on se asiakkaan ostokokemus siellä verkkokaupassa. Takapiha tarkoittaa niitä sun omia toimintoja. Minkälaisia markkinointityökaluja sulla on käytössä, voiko siellä tehdä erilaisia kampanjoita, miten tilausten käsittely sujuu, miten tuotteet lisätään, kuin nopeaa se on niin kuin esimerkiksi tehdä jotain asioita. Jos sulla on vaikka hirveästi aina tulee uusia tuotteita koko ajan, miten nopeasti sä pystyt perustamaan niitä uusia tuotteita vai onko se tosi hidas ja rutiinit tavallaan menee nopeasti vai meneekö ne helposti? Eli nämä on niitä takapihan sun asioita, mikä ei näy asiakkaille, mutta se vaikuttaa sit sun elämään, miten se toimii. Sitten sun täytyy miettiä skaalautuvuus. Minkälaisia tarpeita sulla on tulevaisuudessa? Eli tuleeko sulla hirveästi tuotteita lisää tulevaisuudessa? Kuin paljon niitä tuotteita tulee? Haluatko sä tehdä kieliversioita? Lähdetkö sä kansainvälistymään? Eli onko se suomi pelkästään vai tuleeko useat kieliversioita? Miten se mihin sä haluat kansainvälistyä, mitkä valuutat esimerkiksi toimii missäkin verkkokaupassa tai mitkä kielet toimii missäkin verkkokaupoissa. Mä sanon esimerkin, meidän Koru-verkkokauppa oli aluksi tuolla Vilkkaan alustalla, mutta siellä Vilkkaalla ei ollut japaninkielistä sitä ostoskoria saatavana, niin me jouduttiin siirtämään se sitten heti ensimmäisen vuoden jälkeen tuolle Maikaslowlle, jossa sitten taas japanin kieli siellä verkkokaupaympäristössä toimi. No, tästä sitten taas tapahtui sellainen ojasta allikkoon meno, että Maikaslowssa sitten taas ei voi maksaa kuin, tai Maikaslow toimii vain euroilla, mutta Vilkas toimii aidosti eri valuutoilla. Eli jos mä olisin selvittänyt tätä pikkasen etukäteen, niin mä olisin ehkä vielä miettinyt uudestaan, että onko mulla kumminkin tärkeämpää se valuuttahomma ja hyväksynkö mä sen, että japaninkieliset sivut onkin ehkä osittain englanninkieliset vai onko se valuuttamaksaminen miten tärkeää siellä Japanissa, että ne saa maksaa sillä omalla valuutallaan. Eli tällaisia asioita täytyy miettiä siihen alkuun. Sitten yksi, mikä vaikuttaa siihen valintaan, on kassajärjestelmä. Eli jos teillä on kivijalkaliike, jollei teillä ole kivijalkaliikettä, niin sitten teillä ei ole mitään riippakiveä siinä sen puolen. Eli ei tarvitse yhtään miettiä, mikä kassajärjestelmä. Mutta jos on kivijalkaliike, niin se on päivän selvää, että silloin sen verkkokaupan täytyy toimia yhteen sen kivijalkaliikkeen kassan kanssa. Eli ei voi olla niin, että myydään jostain eri varastoja vaikka tai näin. Eli sä myyt samaa varastoa verkkokaupasta ja kivijalkaliikkeestä ja niiden saldojen täytyy toimia yhteen. Nämä on yleensä semmoisia niin kuin ensimmäisiä asioita. Minkälaisia muunlaisia integraatioita pienet verkkokaupat eivät alkuvaiheessa tarvitse?
Eli mulla oli tässä tämä kuvio, jossa mulla oli täällä tämmöinen integraatiot. Yleensä ei tarvita mitään varastointegraatioita eikä taloushallinnon integraatioita, ainakaan pienillä verkkokaupoilla. Eli se ei ole se asia, mikä on teidän ongelmista niin kuin päällimmäisin silloin aluksi. Eli kannattaa sellaiset aluksi unohtaa ja tehdä aika kevyellä systeemillä sitä hommaa. No sitten noista kuluista, minkälaisia kustannuksia sitten tulee sen verkkokaupan pyörittämisestä? Niin mä oon nyt jakanut tähän kiinteät ja muuttuvat kulut, koska tämä on niin kuin tärkeä asia, että mitä kuluja on joka tapauksessa, vaikka ei myytäisi mitään. Eli jos sulla on nyt vaikka valmis verkkokauppaohjelmisto, se saattaa maksaa vaikka noin 50 kuukaudessa. No maksaminen, eli se, että asiakkaat saa sulle maksun, niin siihen menee ehkä kiinteätä kulua noin 15 euroa aluksi kuukaudessa. Valokuviin menee rahaa, mä näen senkin kiinteänä kustannuksena, eli se ei ole mitenkään sidottu myynnin määrään, sä tarvitset hyvät kuvat. Jos sä saat siltä maahantuojalta tai valmistajalta tai mistä sä saatkaan niitä tuotekuvia tai valokuvia, niin okei, osaatko sä itse tehdä niitä, onko sulla kaveri, ketä on valokuvaaja, eli kuinka paljon niihin joutuu laittamaan rahaa, sitä mä en tuohon pystynyt arvioimaan. Sä tarvit erilaisia työkaluohjelmia. Varmasti tarvitset jotain jossain vaiheessa. Eli ne voi olla jotain arvosteluohjelmia tai jotain muita vastaavia tällaisia niin sanottuja lisäarvotyökaluja, joita yleensä sitten tarvitsee, jotta sitä myyntiä saadaan sitten lisää. Markkinointiohjelmiin, eli esimerkiksi vaikka sähköpostimarkkinointiohjelmaan, on hyvä varata jonkinlaisia kustannuksia, eli siihen menee vähän rahaa. Mä oon arvioinut tähän, että se olisi vaikka 50 kuukaudessa. Ja sitten tietenkin sen verkkokaupan pystyttäminen. Eli jos sä ostat sen joltain ulkopuoliselta, niin kunnollisen sivuston rakentamiseen menee varmasti rahaa noin 5 000. Ja jos sä teet sen itse, niin sitten tietenkin se raha säästetään. No sitten muuttuvat kulut. Eli kulut, jotka on sidottu siihen myyntiin. Sulla menee väkisinkin noin 2% sun myynnistä siihen maksun välitykseen. Sitä sä et pysty muulla tavalla toteuttamaan kuin jonkun maksun välittäjän kanssa. Katsotaan sitä kohta. Toimituskuluihin menee noin 10% myynnistä. Eli sä tarvitset myöskin erilaisia pakkausmateriaaleja, laatikoita, pusseja, pehmusteita, vaikka mitä, millä sä voit toimittaa sen, mutta myöskin ihan siihen toimittamiseen, on se sitten postipaketti tai matkahuolto tai mikä hyvänsä, niin kyllä siihen jotain rahaa menee. Ja mä arvioin, että se on noin 10% myynnistä. Markkinointi. Siihen on pakko budjetoida rahaa, muuten se homma ei onnistu ikipäivänä, ei ikinä. Markkinointiin sun tulee varata rahaa myynnistä 10%. Jopa 30%. Toi 30% on tuossa sen takia, että silloin kun lähdetään uusille markkinoille jotain uutta luomaan, niin siihen markkinointiin menee aluksi vähän enemmän rahaa. 10% on se markkinoinnin yleinen teoreettinen summa, mitä markkinointiin tulee myynnistä käyttää. Mutta varaudu siihen, että se tarvittava summa voi aluksi olla erilainen, koska markkinointi on etupainotteista. Ensin tehdään sitä ja sitten saadaan sitä myyntiä vasta. Eli markkinointiin on pakko varata rahaa, muuten se homma ei vaan kerta kaikkiaan toimi. Sitten ihan lyhyt vielä tuosta maksamisesta. Eli maksamisen täytyy olla sujuvaa ja helppoa. Sen maksaminen vaikuttaa erittäin paljon konversioon. Eli maksamisella on iso merkitys, jotta se verkkokauppa voi onnistua. Eli täytyy valita luotettava hyvä maksun välittäjä. Ja maksuhan tapahtuu niin, että sä teet sopimuksen yhden jonkun toimijan kanssa. Ja se toimija välittää sitten sen verkkokaupan maksut. Ja näitä on oikeasti erittäin vaikea verrata, koska ei,
ei etukäteen välttämättä tiedetä, että kuinka iso osa maksaa verkkopankilla ja kuinka moni maksaa luottokortilla ja kuinka moni maksaa jollain laskuosamaksuhommalla. Kuitenkin se toimii niin, että kauppias saa aina rahat, eli luottotappioita ei ole, koska tämä maksuvälittäjä aina sitten tilittää ne kaikki maksut sinulle, riippumatta siitä, onko se asiakas maksanut sitä laskuaan sinne vaikka Klarnalle vai ei. Eli se jää sitten Klarnan ja asiakkaan väliseksi asiaksi. Kauppias saa aina rahat. Mutta sä joudut maksamaan tästä maksamisesta jotain. Eli niin kuin mä laitoin tähän taulukkoon, niin maksamiseen menee noin 2% myynnistä. Voit laskea. Menee siihen maksamisen kuluihin. Ja sitten yleensä menee jonkinlainen kiinteä kulu myöskin. Eli aika usein se on noin 50. Heti kun se kauppa vähänkin kasvaa, niin sitten kannattaa ottaa se 50 € kuukaudessa maksava paketti, koska se on sitten edullisempi. Eli tämän tyyppisiä kuluja siihen väkisinkin syntyy. Mutta sitten kun ollaan tästä kohdasta päästy eteenpäin, on aika kääri hihat, koska sen jälkeen vasta se tositoimi alkaa. Eli kun se verkkokauppa on saatu perustettua, ohjelmisto on saatu pystyyn, tuotteet sisälle ja maksaminen sinne verkkokauppaan, niin sitten se homma vasta alkaa. Eli toi alkupäätössä ei ollut vielä mitään. Eli se on hyvin helppo loppupeleissä kuitenkin perustaa ja laittaa ne asiat kuntoon. Sitten alkaa vasta suuremmat harmaat hiukset tulemaan. Eli miten verkkokauppaan sitten saadaan sitä myytiä? Ja uskokaa tai jälkeä, niin tämä on nyt tämän päivän tärkein asia teille. Eli vaikka monet teistä ehkä haluaa kuulla lisää noista ohjelmistoista ja minkä mä valitsen ja niin edelleen, niin se, että otatteko te MyCashLoan tai Vilkkaan tai WooCommercen, niin sillä ei onnistumisen kannalta oikeasti ole mitään merkitystä. Anne kysyy tuolla, että millä pohjalla Koru-verkkokauppa on, niin Koru on MyCashLow suomalaisella MyCashLow-alustalla edelleenkin. Eli siellä on 4 kieliversiota ja sitten on B2B-jälleenmyyjäkauppa, eli tavallaan 5 tällaista ikään kuin kauppaa niin kuin päällekkäin, joka myy niitä samoja tuotteita. Eli sillä alustalla ei sinänsä ole, älkää tehkö siitä niin kuin liian iso peikkoa teille. Eli ihan oikeasti sen jälkeen se homma vasta alkaa. Eli tämä 4K on verkkokauppiaan tärkein huoneen taulu. Eli tätä pitää pitää koko ajan niin kuin mielessä. Eli nämä 4 asiaa on se, mistä verkkokaupan business tehdään. Eli 4K tarkoittaa siis kävijämäärää, konversiota, keskiostosta ja katetta. Ja tämä laskutoimitus tässä alhaalla on juuri näin. Ja nyt mä lähden purkamaan teille lyhyesti kävijämäärää, konversiota ja keskiostosta. Eli lähdetään juttelemaan, että mitä se tarkoittaa. Miten me saimme kävijämäärää suuremmaksi meidän Koru-verkkokaupassa? 4 keinoa, jotka oikeastaan hetken päästä mennään vielä siihenkin, eli miten se oikea kanava ja keino valitaan, mutta nämä 4 keinoa varmasti ovat tyypillisimmät ja tärkeimmät verkkokaupan markkinointikeinot. Miten saadaan ne kävijät sinne kauppaan hankittua? Tehdään Facebookissa, Instagramissa markkinointia. Mulla lukee tuossa maksettu mainonta ja oma sisällön tuotanto. Eli ilman maksullista mainontaa ei tule onnistumaan. Eli tarvitaan väkisin maksettua mainontaa. Me kohdistettiin 2 erilaiselle yleisölle, eli uusille potentiaalisille asiakkaille sekä jo kaupassa käyneille asiakkaille tällaista niin sanottua remarketing-mainontaa noissa somekanavissa. Facebook, Instagram, kaikkein tärkeimmät kanavat, jossa isot massat on niin kuin saatavilla. Eli erittäin tärkeä asia hankkia uusia asiakkaita somekanavista. Kohta mä kerron lisää, että miten te löydätte sen oikean kanavan teidän bisnekselle. Mutta toinen asia, mikä verkkokaupassa täytyy olla kunnossa, on sähköpostimarkkinointi. Ilman sähköpostimarkkinointia ei pysty onnistumaan. Eli uutiskirjettä Koru lähetti
kaksi kertaa viikossa. Eli me lähetettiin Suomeen keskiviikkoisin ja lauantaisin uutiskirje, Ruotsiin lähetettiin lauantaisin, lähetettiin potentiaalisille ja vanhoille asiakkaille ja sitten lähetettiin vielä jälleenmyyjäkirjettä pari kertaa kuukaudessa. Eli uutiskirjesysteemi oli oikeasti aikamoinen. Eli koko ajan tehtiin niitä uutiskirjeitä ja se oli erittäin tärkeä myynnin lisääjä ja kävijämäärän lisääjä. Todella tärkeä asia. Sähköpostimarkkinointi on ihan liian vähän aliarvostettu tai ihan liian vähän arvostettu markkinointikeino, joka mun mielestäni on kaikkein tärkein. Mä oon tehnyt sähköpostimarkkinointia yli 10 vuotta ja siitä on niin kuin, mulla on ihan valtavasti hyviä kokemuksia siitä. Sitten vaikuttajayhteistyö eli influencer-markkinointi, eli tehdään Instagramissa yhteistyötä jonkun Instagram-maajan kanssa. Ja Google-maksettu näkyvyys, eli Googlen hakusanamainonta ja myöskin sitten Google Shopping-mainoksia kannattaa verkkokauppiaan miettiä. Nyt tulee tärkein asia liittyen markkinointiin. Miten löydän sen oikean kanavan? Ja se tapahtuu niin, että mieti se sun business. Onko sun myymällä tuotteella jo vetoa? Eli etsitäänkö sitä? Onko asiakkaat niinku etsimässä sun myymää tuotetta? Myytkö sä jotain auton varaosaa, jota pitää hankkia, kun se varaosa menee rikki? Silloin sulla on vetoa. Ja silloin sun budjetista iso osa menee Googleen. Silloin sun täytyy pitää huolta, että sä varmasti löydyt Googlesta ensimmäiseltä sivulta. Eli sieltä se sun asiakashankinta tapahtuu. No sitten, jos sulla on tommonen business, niin kuin esimerkiksi vaikka tämä meidän koruverkkokauppa oli, eli myydään semmoista tuotetta, mitä asiakas sinänsä ei tarvitse, eikö niin? Totta kai mä olin sitä mieltä, että kaikki tarvitsee ihania korvakoruja, mutta fakta on se, että ei niitä tarvita. Niitä ei siis lähdetä kovin tyypillisesti etsimään Googlesta. Silloin mun täytyy herättää sen asiakkaan ostohalu ja tehdä erittäin aktiivista somemarkkinointia. Eli somessa luodaan se asiakkaalle se tarve ja yritetään saada se asiakas niin kuin haluamaan niitä tuotteita. Että se asiakas selaa Facebookia ja miettii, että oi tollasen ihana jutun mä haluan. Eli se on työntöä. Miettikää, työntö vai veto, ja sen mukaan te mietitte, mistä se teidän asiakashankinta niin kuin tapahtuu, mistä ne teidän asiakkaat oikeasti tulee. Tähän tosi moni haksahtaa, että kerta kaikkiaan valitaan ihan vääriä niin kuin kanavia sille omalle tuotteelle, ja sitten se menee pieleen. Muistakaa, että verkkokauppias on niin kuin autiolla saarella oleva kauppias. Ei ole mitään ohikulkijaa. Ei ole minkäänlaista ohikulkijaa. Sen takia tämä, että miten sitä kävijämäärää hankitaan sinne verkkokauppaan, on älyttömän tärkeä asia. Eli ilman hyvää markkinointia ei yksikään verkkokauppa, se ei voi onnistua. Se on fakta. Ei voi onnistua, jos ei markkinointiin laiteta rahaa kunnolla. Konversio. Eli yksi näistä neljästä koosta. Konversio tarkoittaa siis sitä mittaria, kuinka moni tekee ostoksen. Ja fakta on se, että verkkokaupan konversiot pyörivät jossain 2-4% hujakoilla. Eli tarkoittaa sitä, että 96% sun verkkokaupan kävijöistä tulee sinne, mutta se lähtee pois. Eli ei teekään sitä ostosta. Eli verkkokauppaan täytyy hirveästi hankkia sitä kävijämäärää ja sitten vain pieni prosentuaalinen osuus tekee sen ostoksen. Esimerkiksi City Markettiin, kun mä menen, ja jos City Marketissa on ruuhkaa ja jono, niin mä siellä hikoilen niillä ostoskäryillä ja en lähde sieltä mihinkään. Mä vaan sinnikkäästi menen siihen kassalle ja menen niiden kamojen kanssa autoon. Mä en jätä niitä ostoskärryjä sinne lojumaan sinne pitkin City Markettia, mutta verkkokaupassa tapahtuu nimenomaan näin. Eli pienikin ongelma, niin asiakas lähtee heti pois. Pienikin ongelma, niin se painaa naapurikaupan nappulaa ja se on sekunnin päästä siellä naapurikaupassa. Eli konversio, erittäin tärkeä asia.
Eli tota noin, niin, tähän konversioon kannattaa koko ajan kiinnittää huomiota. Eli ei kannata laittaa isoja rahoja markkinointiin, jos konversiota ei ole ensin hoidettu kuntoon. Eli sitä, että miten mä saan sen asiakkaan ostamaan. Mulla on muutamia esimerkkejä tästä. Eli tota, mitä me tehtiin meidän koruverkkokaupassa? Siis mehän jatkuvasti paranneltiin sitä verkkokauppaa ihan koko ajan. Eli se muuttui aivan hirveästi sen 7 vuoden aikana, mitä me tehtiin sitä. Se alku oli aivan erilaista kuin sitten 7 vuoden päästä, kun me myytiin se. Niin se koko kauppa näytti ihan erilaiselta. Eli me parannettiin koko ajan tekstiä. Me tehtiin koko ajan uusia kuvia. Me parannettiin tekstiä ja kirjoitettiin paremmin ja otettiin monia asioita huomioon. Me katsottiin ostoprosessia. Me järjestettiin niitä hyllyjä, niitä digitaalisia verkkokaupan hyllyjä yhä houkuttelevammaksi. Me lisättiin erilaisia luottamusta lisääviä asioita. Esimerkiksi vaikka minkälaisia bannereita siellä on ja näkyykö asiakaspalvelun numeroja, miten se toimitusaika näkyy ja minkälaisia toimitustapoja on tarjolla. Ja siis hirveä määrä kaikenlaisia luottamusta lisääviä asioita. Videot on yksi erittäin hyvä keino parantaa muuten konversiota. Eli asiakas haluaa nähdä videolta sen tuotteen. Nyt mä näytän seuraavaksi muutaman esimerkin. Eli tärkeintä konversiossa on tuotesivun parantelu. Eli älkää keskittykö parantelemaan etusivua turhaan. Eli parannelkaa tuotekortteja. Se on arvokkainta, mitä te voitte tehdä. Antakaa sen etusivun olla. Jos siellä on joku rupinen banneri, niin ei sitä kukaan siellä huomaa. Eli keskittykää näihin tuotesivuihin. Tässä on esimerkki Virtasen kauppa. Virtasen kaupan tuotekortista, eikö niin? Eli tässä on tuotekortti, polkupyöräteline. No, mitä siellä on? Siellä on hirveä määrä kuvia. Okei, parantaa konversiota. Eli mä haluan nähdä sen tuotteen. Tuossa se on ja käytössä ja miten se toimii. Ja siellä on näköjään pikkuinen videokin. Sitten täällä on isolla laitettu, että ilmainen toimitus. No niin, se houkuttelee minua. Eli mä näen, että toimitus ei maksa mitään. Vihreä nappula, isolla ja selkeällä, siinä lukee lisää koriin, ei jää kenellekään epäselväksi, ei tarvi etsiskellä, että mistäköhän tämä tuote tilataan. Se on siinä selkeällä ja isolla, kaikki näkee sen. Sitten siellä on tällaisia niin kuin luottamusjuttuja, mistä mä äskenkin sanoin, eli tämmöisiä luottamusta herättäviä tekstejä. Ilmainen toimitus ja palautus ja suomalainen perheyritys ja siellä on pieni Suomen lippukin näkyvissä ja niin edelleen. Eli lisätään asiakkaan luottamusta meihin. No sitten siellä on selvitetty tässä tuotekortin yläosassa maksaminenkin. Eli siellä näkyy, että ahaa, mä voinkin maksaa Klarnalla, mä voin maksaa osissa, kun tämä on vähän tämmöinen kalliimpi tuote, että että kyllä mä ehkä ostan tämän, kun se tulee tuollain osamaksullakin mulle nytte. Siellä on arvosteluja, 109 arvostelua tästä yhdestä vekottimesta. Eli asiakas näkee, että noin moni on arvostellut ja antanut 5 tähteä sillä tuotteelle. Tässä tuotekortissa on kaikki maailman konversion parantamisen keinot käytetty tähän niin kuin yhteen niin kuin tuotekortin yläosaan. Sitten siellä on vielä joku tarjoushinta ja lukee vielä, että säästä. Nyt mä säästän 190 ja tarjoushinta on tuommoinen ja normaali hinta on tuommoinen. Eli niin kuin näette, niin täällä on hirveä määrä kaikenlaisia kohtia, missä asiakas niin kuin vakuuttuu siitä. Eli tätä on tuotekortin parantaminen, tätä on konversion parantaminen. Mä näytän toisen esimerkin. Ekoteko-verkkokauppa, siellä istuu kauppias. Tuolla istuu kauppias. Omalla naamallaan siellä, ja siellä on isolla näkyvissä asiakaspalvelupuhelinnumero. Asiakkaalla tulee semmoinen olo, että okei, mä voin soittaa tänne, kun tässä näkyy se noin selkeästi. Asiakaspalvelunumero on täällä näin selkeänä, ja siellä lukee vielä, että soita joka päivä, saa soittaa, soita meille, niin me autetaan sua valitsemaan oikea tuote. Eli näillä keinoilla parannetaan tämän kaupan konversiota.
taas täälläkin on, meillä voit maksaa laskulla ja osamaksulla ja tuotteesta on selitetty kaikki asiat ja tehty Suomessa ja soita meille, niin me kerrotaan lisää. Eli monta, monta asiaa, miten sitä konversiota saadaan paremmaksi. No sitten keskiostos, eli miten parannetaan keskiostosta. Eli keskiostos tarkoittaa tietenkin sitä, että kuinka paljon kukin asiakas ostaa. Kuinka paljon kukin asiakas ostaa. Ja nyt mä sen verran kelaan vielä takaisin tohon mun juttuun. Eli mä vielä haluan näyttää teille tästä tämän asian. Eli katsokaa tota alareunassa olevaa laskukaavaa. Eli tuolla on kävijämäärä, kuinka paljon kävijöitä käy verkkokaupassa, konversioprosentti, eli tässä esimerkkilaskelmassa konversioprosentti on 2%, ja sitten on keskiostos, tässä esimerkissä keskiostos on 75 euroa. Ja eikö niin, että kun mitä tahansa näistä kolmesta luvusta parannetaan, tulee lisää myyntiä. Tämä verkkokauppa on siitä hassu juttu, että tämä toimii just näin. Eli jos saadaan hankittua enemmän kävijöitä, tulee lisää myyntiä. Se vaan automaattisesti tulee lisää myyntiä. Jos saadaan parannettua konversioprosenttia, eli tässä tapauksessa verkkokaupan konversio olisi tämä 2%, mutta jos me saisimmekin parannettua sitä fiilaamalla sitä verkkokauppaa niin, että se olisikin vaikka 3%, niin taas kun me lasketaan tämä sama laskutoimitus, niin tulee lisää myyntiä. Ja sitten viimeisenä keskiostos täällä näin, niin jos mä saisinkin nousemaan sen keskiostoksen vaikka 85 euroon, vaikka kympillä, niin tulee lisää myyntiä. Ja tämä kaava toimii nimenomaan näin. Ja tämä 4K on se tärkein asia teillä, millä te saatte verkkokauppanne niin kuin myymään ja toimimaan. Mennään vielä takaisin tuohon keskiostokseen, mihin me äsken jäätiin. Eli miten me saamme keskiostosta korkeammaksi? Eli meidän koruverkkokaupassa me suunniteltiin niitä kampanjoita, koska meidän murheena oli se, kun tuote oli halpa. Eli jos on hirveän halpa tuote, niin verkkokaupassa on hiukan enemmän haasteita, koska keskiostos ei saisi jäädä liian alhaiseksi. Ja meidän tuotteet on hiukan siinä niin kuin rajoilla, että sen kannattavuuden kanssa on aika paljon niin kuin tekemistä, kun myydään niin kuin 20 hintaisia tuotteita. Ja silloin meidän niin kuin keskeinen juttu tai temppu oli se, että mun täytyykin saada asiakas ostamaan 2 tuotetta. Eli kun me myydään niitä korvakoruja, niin mä yritän kaikin keinoin saada asiakkaan ostamaan 2 tuotetta yhden sijaan. Eli oli erilaisia kampanjoita, aika paljon tällaisia, että osta 2, saat 3. kaupan päälle. Eli tämmöisiä 2+1 tarjouksia. Tai sitten tällaisia, missä yritetään saada asiakas taas tilaamaan 2 korua kerralla ja annetaan alennus. Kaikkein huonoin kampanjointi on se, että annetaan vain suoraa päätä alennusta asiakkaalle, niin kuin tavallaan vaatimatta mitään ostorajaa siihen. Eli kannattaa rakentaa jotain ostoportaita. Eli niihin kampanjoihin voi rakentaa ostoportaita, mutta myöskin näihin tilauksiin, eli tilaustoimituskuluihin esimerkiksi. Vaikka näin, kun meillä on ollut tässä, että yli 35 euron tilauksissa on ilmainen toimitus. Silloin aika monet asiakkaat yritti päästä tavallaan siihen ilmaisen toimituksen rajan yli. Eli rakenna ostoportaita ja tee sellaisia kampanjoita, että se keskiostos nousee. Ja mä sanon vielä uudestaan, että mikäli sä myyt aika edullisia tuotteita, niin sulla tulee haastetta. Eli markkinointi asiakkaan hankintakustannukseen ei riitä silloin tarpeeksi sitä rahaa. Eli mitä halvempi tuote, niin saattaa olla verkkokaupassa vaikeuksia saada sitä toimintaa niin kuin kannattavaksi. Eli tässä on esimerkkejä näistä meidän kampanjoista.
vanhalle asiakkaalle on aina helpompi myydä kuin uudelle aina. Eli on helpompi myydä asiakkaalle, joka on tilannut sulta jo joskus jotain. Eli kun asiakas on ikimaailmassa kerran käyttänyt sun verkkokauppaa, niin sun on helpompi myydä sille uudestaan. Eli älä koskaan unohda sitä sähköpostimarkkinointia, jonka avulla sä sitten huolehdit siitä, että sä myyt sille asiakkaalle uudestaan. Ja sitten vielä ihan viimeisenä kaneettina, niin vinkkinä, eli huolehdi siitä avauskokemuksesta. Eli aina pakkaa sinne lähetyksen mukaan jotain ostohoukutuksia. Meillä esimerkiksi Korussa oli aina erilaisia tällaisia flyereita, millä asiakas sai jonkun alennuksen tulevista ostoksistaan. Niin silloin hän yleensä säästi sen, ja näitä alennuskoodeja niistä tulevista ostoksista käytettiin tosi paljon. Eli se oli tosi tärkeä keino saada se asiakas palaamaan meille, koska palaava asiakas on hankintahinnaltaan paljon paljon halvempi kuin jatkuvasti. Tai totta kai pitää etsiä uusia asiakkaita, mutta sun on helpoiten niin kuin pienemmät kustannukset, kun sä myyt uudestaan sille olevassa olevalle asiakkaalle, kun sä oot jo sen kerran löytänyt ja se on jo kerran ostanut sulta. Eli verkkokaupassakin kannattaa miettiä siihen, että onko sulla palaavia asiakkuuksia ylipäätään. Eli jos myydään jotain, esimerkiksi täällä verkkokaupassa myydään tällaisia puuseerakennuksia, joka maksaa 1 700 €, niin ihminen, tässä ei ole palaavaa asiakkuutta, eks vaan? Eli ihminen ostaa tämmöisen talon tämmöisen puuseen kerran, ja ei hän tarvii sitten ensi kesänä tai puolen vuoden päästä semmoista uudestaan. Eli ei ole niin kuin palaavaa asiakkuutta, myydään kerran ja se on siinä. Mutta sitä vastoin esimerkiksi meidän verkkokaupassa niin oli nimenomaan palaavia asiakkaita, eli sitten ostettiin uudestaan ja uudestaan niitä samoja tuotteita, kun oltiin niihin tyytyväisiä. Eli on erilaisia bisneksiä, onko siinä palaava asiakkuus vai ei. Viime kädessä tämä on ahkeruuslaji, eli tässä on hirvittävän paljon hommaa. Mä en koskaan sano kenellekään, että verkkokaupassa pääsee helpolla. Tässä on tosi paljon työtä, mutta muista budjetoida maksulliseen mainontaan. Ilman maksullista markkinointia ei voi onnistua. Se on ihan selvä asia. Eli se on todella tärkeä juttu. 3 minuuttia vaille, kello 16. Eli ollaan aikataulussa. Ja nyt varmasti jollain on herännyt jotain kysyttävää, niin jätin tähän viimeiset minuutit teitä varten. Eli mitäs kommentteja, kysyttävää, ajatuksia verkkokaupasta, miltä vaikuttaa tai mitkäs fiilikset siellä kuulijakunnalla nyt on verkkokaupasta? Mitkä oli päällimmäisiä asioita, mitä nyt jäi mieleen tästä? Kommentoikas tuonne chattiin vaikka. Päällimmäisiä oppeja, päällimmäisiä tärkeitä asioita. Kysyttävää, onko kommentteja, kysymyksiä, saa laittaa. Onpa siellä nyt hiljainen se yleisö. Melko masentunut olo tuli taas, joku kommentoi. Hyvin konkreettisia asioita. Mikä oli haasteena Amazonissa, Anne kysyy. Amazon on, siellä on niin valtavasti tuotteita. Jos siellä on miljoonia ihmisiä, niin siellä on miljoonia tuotteitakin. Eli Amazonissa täytyy tehdä jatkuvasti tavallaan tällaista Amazonin sisäistä Google-mainontaa. Eli vähän ihan samalla tavalla toimivaa mainontaa, kun tehdään Googlessakin. Niin tehdään Amazonin sisällä, jotta ne sun tuotteet niin kuin pääsee sinne etusivuille. Kun niitä Amazonin tuotteita on siellä niin kuin 1000 sivua, niin ei kukaan jaksa niin kuin 1000 sivua selata niitä tuotteita. Niin on tosi tärkeää saada se tuote sinne ekalle sivulle. Ja se on tavallaan tällaista Amazonin sisäistä Google-mainontaa. Ja meillä oli kaikkein suurin haaste taas jälleen kerran sen tuotteen hinta. Eli meidän muumikorvikset oli siellä myynnissä hintaan 24,90, eli 25 €. Ja täytyy kyllä sanoa nyt tällä kokemuksella, että se on pikkasen liian halpa tuote sinne Amazoniin. Eli siellä tarvitsisi olla vähän kalliimpi tuote,
jossa on sitten pikkasen enemmän pelivaraa tavallaan siihen asiakashankintaan. Eli tuote oli ehkä pikkasen liian edullinen Amazoniin sen takia, että kustannukset tuli väkisinkin niin kuin vastaan. Vaikka me oltiin itse tuotteen valmistaja ja meillä oli valtava kate siinä. Me valmistettiin itse tuote, tosi iso kate, mutta silti ne Amazonin kulut oli ihan hirveät. Eli se on se ongelma, mikä meillä oli siinä. Ja aika monella muullakin. Mä tiedän, mä olen paljon jutellut Amazon-kauppiaiden kanssa, niin kyllä se on haastavaa. Siellä voi onnistua ja sinne kannattaa mennä kokeilemaan. Kaikkea kannattaa kokeilla. Eli kannattaa kokeilla kaikenlaisia asioita. Mäkin olen kokeillut vaikka minkälaisia juttuja. Eli hyvin rohkeasti lähdetään kokeilemaan kaikenlaisia asioita aina. Oho, nyt meidän toimistokoira alkaa täällä haukkumaan. Eli hyvin rohkeasti kokeillut kaikenlaisia juttuja, koska muuten ei voi tietää, mikä toimii. Eli me lähdettiin aina pää kolmantena jalkaan tekemään erilaisia asioita. Muuten ei voi tietää, mikä toimii ja mistä se myynti niin kuin syntyy. No niin, Jouni sanoo, että ei ole oikotie onneen. Ei ole oikotie onneen, se on juuri täsmälleen näin. Kiitos kaikille osallistujille. Toivottavasti tapaamme uudestaan koulutuksen merkeissä tai jossain muissa merkeissä. Mä lähetän teille kaikille tallenteen tästä, tai Into Seinäjoki lähettää tallenteen. Ollaan yhteydessä ja toivottavasti saatte hyviä verkkokauppoja ja onnea kaikille kevään hyviin myynteihin. Kiitoksia.